Oikein hyvää keskiviikkopäivää ja aurinkoista sellaista. Ja täällä on -5 astetta pakkasta. Mä lähden tässä kaverilla käymään kahvilla, kun se pyyteli kahvilla käymään, ja laitoin meidän terveyskeskukseen viestiä tästä mun käjeestä, kun se on kipeä, ja huimauksesta ja haavasta. Ja eilen käytin tuolla Kalajoen koirakampaamossa, lyytin mun Lapin koiran pohjavillapesussa, ja puhalluksessa tuli tosi hieno lyytistä. Aivan mahtava. Mahtava tuli siitä sen turkista ja lähti paljon sitä pohjavillaa, irtonaista pohjavillaa pois. Pois lähti ja ei maksanut kuin 60 ja 1,5 tuntia se sitä sen teki, että ei ollut kovin kallis, että suosittelen kaikille, jotka asuu Keski-Pohjanmaalla tai Pohjois-Pohjanmaalla, käyttämään tuota Kalajoen koirakampaamoa. Että tuli tosi hyvää siitä sen turkista nyt, että kun sillä on koko ajan lähtenyt ekoista juoksusta lähtien, on paljon lähtenyt karvaa lyytiltä, ja eikä sitä loppua näkynyt, niin nyt oli pakko käyttää, ja nyt sillä on taas juoksut, ja näillä näkymin toukokuussa vien Ylivieskaan näyttelyihin lyytin. Käytän sen. Siellä on tuomarina Jari Fors, ja Jari Forssilta se on Kalajoella saanut viime vuonna tuon erin sai siltä. Ja olin tyytyväinen siihen. Ja eipä mulla tässä muuta. Ollaan yhteyksissä, nähdään livemerkeissä. Laittakaa viestiä, jos kiinnostaa. Tilatkaa kanava. Jakakaa kanavaa. Ei muuta kuin näkemisiin ja kuulemisiin.